tässä vakumoin kuule illan hauet siellä. Ruskeita voita ja haukifilettä. Se on valmiiksi vähän maustettu ja sitten ei mitään muuta kuin heitellään ne illalla kypsymään, kun asiakkaat tulee. Eskimon vakuumipussit. Kyllä kelpaa laitella, kato. Kestää 100 astetta lämpöä tuolla vedessä. Me ei mennä kuin 48, niin ei ole ihan kauheasti hätää senkään suhteen. Noin, kato, paukahti sieltä 55 annosta valmiina, että heilahti. Tää on helppo. Noin, kato. Mulla on yksi misa tehty. Nice, mulle.